Mulla on luokkaa. Se lapio meni vähän kierteelle äsken. Se lapa on silleen, no. Ottakaa se Vesa nyt langan päälle. Eikä mennyt pojan myyjä jotakin, niitä kaamelikärryjä ja vanhaa muuntajia jotakin. Ei. Ei ne rahat niin kaikki voi olla. Vähän sitä savea ottaa sitä. Pitäisikö koittais kaivaa siitä alaspäin, siitä missä sä seisot, niin jos sais paalun siihen ihan... Ei tarvittis kaivinkoneella koittaa olla. Joo, että kaivataan käsi. No, oikeastaan joo, sitä mä ehdotin tässä. Voinko koittaa käsin kaivaa se paalu? Niin isoja kiviä. Noin. Yksi lapiolla irtos vaivatta.